Näillä mennään tietysti mitä on. Ei muuta kuin tervetuloa Pokerimanian omahailtaan. Ja tänään meillä oli kassassa, nyt en tarkkaan summaa muista, mutta päälle 300, jolla lähdetään liikenteeseen. Siitä pistetään homma käyntiin ja kaksi pöytää saatu auki. Tässä vasemmassa pöydässä on heti tää hollantilainen Achilles lähes joka pöydässä istuu, eli selkeä reku. 21-15-4 statsit. Vähän on tommonen. Statsien puolesta aika solidi, että toki se mitä pistää silmään kaverista yli 400 kättä avaa UTGS 24 Buttonista 32, eli lähes saman verran UTGS kuin Buttonista, muutakin rangetta aika lähellä. Niin tommonen, uskoisin, että se on semmonen perus 20 pinna oleva range, mitä se sitten välillä availee ja välillä ei. Siitä pistetään kurkot pakkaan. Ilman positio yhtä vastaan. Voitais ottaa maksu. Kaveri tosiaan konttarin tosi harvoin. Käytännössä me käännetään ne kurkot tosi usein buffcatcheriksi siinä sitten. Niin, kun en minä hirveästi tiedä, niin ilman positio huppipoteissa taskupareilla maksaminen todella usein ajaa meidät siihen spottiin, että me joudutaan aika sokkona sit makselemaan. Et pöydät on äkkisen takan tottuna aika kiviset ja heikot, niin itse lähden tässä alussa ottaa aika hissun kissuja katsellaan mitä tapahtuu. Et ei kannata heti hyökätä pöytiin päämärkänä ja ruveta painamaan vihupakkaa. Et esim. Tää kolmas pöytä. Taas vähän sen. Kyllä kaikki pitäisi tulla ihan hyvin. Osa sanoa, että kuva ei näy. Täällä päässä kaikki on ihan hyvin. Kolmas pöydässä avataan rouvat ja floppi menee täysin ohi, niin tää on tämmönen spotti, mihin periaatteessa ainoa tapa voittaa potti ja konttari. Vasemmaan meillä on tämmönen reku, joka kuitenkin check reissaa 25 pinna, mutta otetaan 4 kättä, niin eipä viitti lähteä tähän, vaikka tulee vaan tämmönen melkein minireissu. Veikkaan, että se on tosi usein joku S-värin verran tai S-9. Niin pannaan pakkaamaan. Meillä on jotain teknisiä ongelmia tässä samalla. Ääni kuuluu, mutta kuva ei näy. Onpa erikoista. Näyttäisi olevan yhteydet vähän heikomman puoleiset. Katsotaan, toimiiko vai ei. Käypäkään kurkkaamassa tuolla yhden jutun pikkuhetkinen.
onko täällä saatu hommaa toimimaan vai ei. En tiedä, onko vika omassa päässä vai teidän päässä vai Justinin päässä, mutta... Mutta pari spottia, en tiedä toimiiko, mutta jos toimii, niin kolmospyörässä otettiin vähän löysempikin 4-bettiin. No kuitenkin asset tosi usein 4-way-pottiin, jos me osutaan, niin imparit on aika suuret. Kakkospöydässä rouvilla lähinnä 4 taalaa. Voitetaanko me keskimäärin 32 taalaa, jos me osutaan. Mä uskon, että varmasti usein saadaan hyvät otsit, niin otetaan maksu. Kolmas pöydässä, kun meillä on positoja 2 pelaajaa, niin tosi usein saadaan osumalla stackit sisään. Akies 4 bettas aikamoista kuraa. Toivottavasti homma toimii. Tää on tää, että pumma istuin tähän pöytään. Floppiprosentti oli 35. Nyt kun me ollaan siinä pelattu 14 kättä, niin floppiprosentti on tippunut 16. Eli siellä on kiviä ja kaikki vähän löysemät on meidän vasemmalla puolen, niin mä en vitti tossa pöydässä ensi istuu. Et on kyllä tosi huonot pöydät. Jos ei pöydät parane, niin yksi vaihtoehto on tietysti avata pelon 50 zoomia ja nutpeet lantaa siellä sitten. Ainakin saadaan varianssit kohdilleen. Mut antakaa ihmeessä chattiin palautetta siitä, miten tää toimii. Et esim. Katteisin täältä, niin tulee noin 6 freimiä sekunnissa, 6 tai 7 freimiä sekunnissa, joka on vähän tuommoista, saattaa olla kökkään tietysti sitä selvän saa, mutta ei se mikään katsomusnautinto ole ehkä. Nemo kysyy, että mitä tänään pelataan, vedetään normaali PLO 50 toistaiseksi. Tosin nämä pöydät on aivan karmasevan huonoja. No ei karmeen huonoja, tietysti mitä isommaksi pelitaso menee, niin sen vähemmän siellä niitä totaalipaisteja on. Siinä missä PLO 10 ja 25 on tottunut siihen, että joka pöydässä on vähintään yksi maksuautomaatti. Otetaan sitten tuolla ykköspöydässä löysempää avaajaa vastaan. Maksu. Ja jos olisi Rainbow-pöytä, niin lähtisin varmaan muualle, mutta se ei jostain syystä ole konttaria. Niin mun on pakko stäpätä tuohon, mä en voi antaa sen mennä. Päästiin siitä eroon, mutta nyt tää fänni maksaa, eli fännillä on värinveto. Väriveto tai S kiinni, ja tosi usein näillä on vaan se S kiinni. Me saatiin itse takaven väriveto, niin katsotaan tuleeko se maali, ei tuu, niin käytännössä kun ruutu tulee, niin me hävitään toi potti aina.
täällä yläpöydässä nittilä potiin, meillä on räppi. Kyllä se 25% sanapus implareit on varmasti tätä vastaan, vaikka ongelma on se, että jos ruutu tulee ja täyttää meidän suoran, niin katsotaan, mutta meillä on kuitenkin positio, niin otetaan maksu ja missataan riveri. Ja perjantai on varmaan hyvä päivä, olettaisiin, että paistit vasta aloittelee. Akobreaker siitä aivan älytön betsi tuossa riverissä. En joku... Mitään järkeä, mä en tiedä, yrittääkö se pistää jotain pakkaa vai valuttaa jotain huonompaa. Seiska setti. Kuitenkin täällä Nitilan tosi usein jätkä tai rouva setti tossa. Et. Tää on just tätä, että käännetään käsi ihan turhaan bluffiksi ja heitti rahaa menemään. Suomalainen Akobreakers. Akro. Aggressiivisuus on hyvä, mutta tyhmä ei tarvi olla. Nelospöytä. No sinne on tullut tää ruotsalainen, niin pöytä ei olekaan enää ollenkaan niin huono. Ja meidän vasemmallakin on VPI-pöyden 50 kaveri. Otetaan näistä akroilijoista muutama käsi lisää, ennen kuin annetaan niille värikoodia. Et kuitenkaan ihan 16 käden otannalla vielä en rupea antamaan. Kyllähän täällä isoja potteja saadaan pöytiin. Onpa erikoinen. Nelospöydässä Svetsar kyllä ison konttarin, Kreetti maksaa pelkällä kärjellä. Turni on kutonen, Sven sököttää. Niin tää Kreetti lyö 30 alaa valuetta. Ei ihan, mutta iso valuepetsin ja river menee tsep. Ja aika optimisesti Svensark maksaa tuossa turnissa. Sillä on pelkkä nappi ja kutari. Tavallinen kutari. Valitettavasti se lähti pois pöydästä. Aika ohut valuepetti tällä kretikaverilla. Taisi olla bluffi, mikä vahingossa kääntyi. Nyt se bet foldaa mun 3 bettiä, mikä on erikoista. Toivottavasti saa vaan uudestaan, niin päästään 3 bettaa heti perään. Nyt kun meillä on ne ässät. Jos saadaan sieltä kaveri vähän sekoamaan ja tulemaan 4 bettiä sitten kevyesti. Paljonko me äsken 3 beta, niin. Ei muista. Se oli 3.50 tai 4.50. Sieltä pöydästä lähti molemmat korkean VPIP-kaverit pois, joten pöytä oli tasan pari aikaa. Ja Kretti foldaa taas 3 bettiä, mikä on hyvin erikoista. Mut etitään itsepintaisesti, kunnes ruvetaan löytämään hyviä pöytiä. Nittiin vastaan lyödään ehdottomasti kakkospöydässä konttari. Ottaa maksun. Meillä on kuitenkin yli parjolla, meillä on myös rattait vastaan mukavasti autteja, niin siellä kuitenkin on paljon jotain suoranvetoja. Ja nyt ysi tuli, niin jos se on rattaat tai setti tai yli pari, niin ottaa se tuohon riveris maksuun, jos se on kerran turnikin maksanut. Ysi on siitä huono, että ainoa minkä me piitataan joku S-jätkä ysityylinen käsi. Ja siellä on rouva kymppi, millä se ottaa cooldownia. Laitetaan siitä ehdottomasti
koska se olisi tuon Riverin maksanut myös. Suomalaista akroa vastaa käännän S, että mieluummin Bluffcatcheriksi kuin Betfoldaan ton flopin. Varsinkin kutonen on meille hirmu hyvä kortti. Sököttää uudestaan, niin kyllä mä tähän stäpään, jos se reissaa, niin oon maksamassa. Kaveri on potin riverissä. Tää on taas näitä, että tekis mieli napata kiinni. Koska mä oon sököttänyt flopin ja turnin. Kaveri kääntää niin usein jonkun S:n sieltä. On kyllä ohut koppi, mutta otetaan se. Ja siellä on se S. Kuivalla S:llä löin sen riverin. Käytännössä kurkot on se ainoa käsi, miltä se saa valueta tossa. Et jos löi sen flopin valuena, niin hyvät siinä uskoisin, että toki on taas semmonen spotti siltä, että taas se ei oikein itsekään tiedä, että onko se bluffi vai value. Itse olisin mieluummin tsekkoolannut sillä S-llä, kun lyönyt itse. Et jos se sököttää riverinkin, niin tosi moni pelaaja sit bluffaa sen positiosta. Jos se itse lyö, niin ei se saa maksuja miltään huonommat kuin kurkoilta ja niiltäkin hyvin harvoin. Et vähän oli haju siitä, että vihulla ei hirveän vahvaa kättä ole, mutta vaikka ajateltiin isommalla levelillä, niin mentiin sitten vähän turhan monta leveliä ylös. Tipako. Tää on näitä spotteja. Meillä on kolme paria. Kaveri esittää kyllä settiä, mutta toi on hirveän hyvä floppi esittää. Esittää jotain, koska se on iso ja kaksi pientä. Jos siellä on kurkosetti, niin aika sanoisin, että hyvin epätodennäköistä, kun meillä on kurko kädessä, niin mun mielestä maksu ei ole vaihtoehto, vaan joko me pannaan merkit sisään tai foldata, koska jos me maksetaan, niin turniin ei ole huonoja kortteja. Joko ne tappaa actionin usein, tai ja kun se vaan maksaa, niin pannaan sisään, ja siellä on värivetoa ja suoranvetoa, ja sieltä tuli stäkki kotiin. Se, että kaveri lähti, no tietysti jos se reissaa ton wrapin, niin eipä se sitä voi oikein tripatakaan. Turnista se sai värinvedon, sai lisäautteja. Ainoa, että meillä on isompi värinveto, jolloin sen autit itse asiassa vähenee, mutta nyt toivotaan, että tämä suomalainen rupeaa tuohon keulimaan. Jos mulla olisi enemmän tietoa sen bluffi-tendensseistä, niin tämä river pitää ottaa kiinni tämmöistä akropalloa vastaan. Et jos siellä on se takaoven väri, niin sitten mä annan sinne ne valuet. Ja siellähän on. Kaveri vetää kutaria ja saa takaoven nutsit, mutta semmoista se elämä on. Kaveri on kuitenkin 61-30 kaveri. Et vaikka se miten esittää tuossa takaoven nutseja, niin ei vaan voi kipata tommosia vastaan mun mielestä, ennen kuin on tietoa, että tosiaan sen riverin potillinen on aina valuenna. Mä paan siitäkin notesin, niin jää muistiin. Mihin se hävisi se meidän notesilappu?
Et jos kaveri noilla kutareilla makselee floppeja, niin nyt sanokaa, mikä käsi olisi pitänyt merkata. En ole ihan varma, mistä puhutte, mutta tosiaan meillä on minuutin viive. Nitti avaa, vaikka se on minit, niin tässä ei lähtisi kolme pettaamaan oikeastaan mitään. Tämä avaus on tosi usein ässät. Niin otetaan maksu ja katsotaan, vedetäänkö flopilla ohi. Akobreaker, se on hassu kaveri, se avaa 26 pinnaa ja se on konttaroinut kerran 8. Ottaa flopilla aika iisisti. Nyt se taitaa antaa ässillä aikamoiset valuet. Nyt tulee potin konttari. Otetaan maksu ja katsotaan, mitä tapahtuu. Ja otan turnin ehdottomasti kiinni. Kaveri on varmaan koko rangensa. Ja otan riverinkin. Ja siellä sattuu olemaan se täyskäsi. Aika hyvin napsuu. Uskon sen, että kaverilla on tosi usein joku värinveto tossa. Kakkospöydässä tuplasuitti ässät, tosi hyvät ässät positiosta, ehdottomasti kolme pettiä. Mut ykköspöydässä taas en lähde kolme pettaamaan, koska ilman positioa tuli miniavaus. Nyt turnissa mun mielestä, kun kaveri maksaa aika löysästi, niin pitää vähän reissata. Et meillä on kuitenkin tripsit ja värinvetoa ja vaikka mitä. Runchba. Tonne mennään ehdottomasti, otetaan joku pöytä pois. Ykköspelissä, jos me otetaan ässillä floppi kiinni, me otetaan tosi usein turni maksaa myös, koska kaveri barreloi 75 pinnaa varmaan turneista, niin pannaan pakkaa. Olentus perustuu siihen, että 30 kädestä vihu on avannut yhden. Ja kuitenkin joka 40 käsi on ässät. Niin tokihan se voi olla, että se avausrani on tiukka. Mutta olettaisin, että se on tosi usein ässät. Nyt jäi huomaamatta, menikö se käsi showdowniin. Nyt se on hävinnyt koko käsi täältä. Tossa. No eipä siellä ässät sit oo, kun se on ton poti hävinnyt. Oletus on se, että se on tosi tiukka range. Et se ei oo fakta, mut jos mun pitäisi aina vetua, että onko siellä useammin ässät vai hyvin laaja range, niin kaikki statsit viittaa siihen, että siellä on useammin on se ässä. Et mehän ei koskaan faktatietoilla tiedetä, vaan meidän pitää tehdä oletuksia. Ja joskus pitää velata niitä oletuksien mukaan. Tuntuu, että AK Breakers on meidän nemesis tänään. Kaksi kertaa napsuttanut.
lievähkön setupin meitä vastaan. Siellä se vetelee taas riveröityjä tripsejä. Hurjassa vedossa. Kolmea pöytää pelaa, niin se on kaikissa pöydissä, kun me vaihdetaan nää. Nyt melkein tekisi mieli vetää pikku neljä bettiä, mutta otetaan kolme bettiä kiinni ja katsotaan floppi. Koppeko on kuitenkin kohtuu tiuka koh, mutta suomalainen. Meillä on jätkä kiinni ja kaksi takaven värinvetoa, nuttivärinveto. Koppek varmaan lyötään, koska se esittää ässiä. Onpas paistikasta, jos me otetaan kiinni. Tää tulee, voi herra jumala, ja tää kippaa. Olisiko Aakonbrekkers ja sitä ässä, että on kyllä niin ihmeellinen käsi. Ei me millään voida ottaa kiinni. Ja jos ei Aakonbrekkers ole ässiä, niin olen kyllä täysin älyvapaa reissu riveristä tai kvatseja. Tai sitten se tietää kopetista jotain, mitä me ei tiedetä. Katsotaan vähän näitä pöytiä. Mulla on täällä kaksi pöytää nyt sivussa avoinna. Tää näyttäisi joka pöydässä olevan. Ykköspöytä ei ole ehkä älyttömän hyvä. Tää AK-breaker on ainoa häröpallo siellä. Mut katsellaan mihin nää tästä etenee. Täpään tuolla kolmospäin, kun kukaan ei kerran tuohon lyö, niin pakkohan siihen nyt on vähän sen pukkasta. Täältä tiukka kaveri maksaa. Usein tää tämmönen maksu on yli pari. Ja no en mä vitti lähteä yli pari mihinkään pakkaan työntämään. Niin. Käytännössä luovutetaan. Toisessa pöydässä menee 35 taalaa siihen, että laitoin kaveri flopilla ihan oikein värinvedolle, mutta sieltä se napsutteli takaoven värin ja riverin bluffi ei luonnollisestikaan mennyt läpi. Tänään ollaan kyllä takaovilla hävitty taas aika mukavasti heti alkuun. Jos teille tulee mieleen jotain aiheita, kysymyksiä, kommentteja, whatever, niin ei muuta kuin laittakaa tuo chatti. Ja tosiaan, jos haluatte jostain kädestä puhua, niin laittakaa pöytä ja mikä herran käsi oli. Tai jotain muuta tunnistetietoja, että löytyy sitten se tieto. Meillä on tosiaan minuutin viive, niin ei ihan tarkkaan olla perillä, jos vaan chattiin tulee, että mitä tuossa tapahtui, koska minuuttiin mahtuu monta kättä usein. Sen verran taustatietoa, että täällä vasemmalla
painetaan taas vihua vastaan kolmen kadun bluffia. Katsotaan meneekö läpi. Blindi vastaa blindi vihua avas. No eihän se mene läpi. Kuivilla yliparilla ottaa kolme katua kiinni. Ei muuta kuin laitetaan notesi, ei tippaa yliparia. Melkoisia makselijoita nämä vihut täällä tänään. Lähinnä odotetaan, että kun osuttaa, niin saataisiin hyvät valuen. Ja tosiaan kaveri avasi pienestä painista, maksoi niin isosta floppi, oli 9-2-3 padan verolla ja kaveri maksaa kuivilla kurkoilla kolme isoa betsiä. Floppi turnia river. Sanoisin, että jos kurkot tolla tavalla pelaa, niin pitkässä juoksussa tulee kyllä häviämään aika mukavasti rahaa. Fill the cup meni poikki. Tää on aika ihan valuenta tänään pöydissä olisi. Nyt ei tarvittaisi enää kuin niitä osumia. Täällä on kyllä... Mäpä otan tämän kakkospöydän pois. On kyllä kolme ninnittiä kaveria, että kahta agroa vastaan, niin... Yhtä vastaan olisi mukavampi pilanta, mutta sitten kun se on ne kaksi, niin... Käy vähän typeräksi peli. Kinis vetää täältä ison river bluffin. Annetaan sille akroleima saman tien. Näyttäisi vähän semmoiselta. Semmoiselta kaverilta. Taustapöydässä kolme petataan, osutaan keskinappia wrappiin, mutta ei saada flopilla actionia, joten ehkä ihan hyvä. Siirrän sen tähän kakkospöydäksi. Itse asiassa me päästään siitä nyt pois, niin... Samoja kavereita täälläkin on. Tää Redskin on se, joka koppas meitä vastaan kolme katua. Kuivilla kurukoilla. Täällä kolmospöydässä tulee kiva spotti. Flopataan keskisetti ja open enderi. Ehdottomasti laitetaan rahaa sisään. Täällä on akrokaveri. Huppipotissa varmaan tätä akroa vastaan maksasin vaan flopin, mutta nyt kun siellä on kaksi muuta, niin no kukaan ei lyö, niin lyödään me itse sitten isosti. Ja toivotaan, että jollain on jotain. S on tosi hyvä kortti, että jos kreikan poika maksaisi S-rouvalla, niin se maksaa tähän. Tähän kaikki, mutta se ei ole... Se, miksi valuutan täyden potin, on se, että jos sillä on käsi kreikkaan ja agro maksaa. Toinen vaihtoehto olisi lyödä vähän pienemmin ja toivoa, että indusoitaisi joku bluffi, mutta se on hirveän vaikea, kun se flopilta ottaa jo passiivisen linjan. Kakkospöydässä kolme petataan floppi on...
vähän niin ja näin, että jos Redskin tulee kylkeen, niin on kyllä tosi vammainen spotti. Käytännössä esittää 7-8. Me saatetaan saada 7-8 pakkaan jopa, tai sit se on se bluffi, et... Tämä on semmonen, kun me sökötetään floppi, niin jos se... Varmaan ajattelee, että meillä ei ole suoraa koskaan. Ja se on totta, kyllähän me suora tommoseen pöytään konttaroitais, koska se on semmonen, mihin tosi usein saadaan 3-petatuspotissa vastaakseni. Niin sen on aika hyvä reissata toi, varsinkin jos siellä on jotain blokkereita. Et vähän... Mä avaan tämänkin tänne taustalle, niin täällä on hyviä pöytiä taustalla. Meillä on täällä 2 pöytää. Te ette nyt nähnyt kyllä sitä valitettavasti sitä kättä, joten... Mäpä näytän sen äkkiä tästä. Niin tämmöiseen pöytään 3 petattiin, floppi meni sökönä, turnissa petattiin ja kaveri teki pikku reissun, johon me puskettiin. Mut tehdään näin ja tutum, merkataan se. Zoomi unohtuu tosi usein. Nelospöydässä flopattiin suora, lähden donkkaamaan, siellä on maksuautomaatti potissa mukana. Toinen vaihtoehto olisi ollut hakea check calli tai check reissuu. Täällä on shortti akro, mutta se on akrosortti, niin... Oletin, että kyllä me siitä saadaan actioni, jos se on siihen jotenkin osunut. Nyt kun se maksaa flopin, niin käytännössä me luovutetaan. Siitä loppuu stäkki kesken ja... Yleensä se maksaa sitten koko matkan niillä käsillään. Semmosia nuo veitikat vaan on. Ykköspöydässä suomalainen kaveri on sen verran aggressiivisen oloinen, että on vaan hirveän hyvä floppi siinä lähteä kaiken maailman vedoilla ja hempuallaan semibluffaamaan. Niin otetaan mieluummin vaan call downia. Katsotaan voitetaanko. Et. Kun en käytännössä haluaa, että se check reissaa meitä, niin käytetään positio hyväksi ja otetaan sitten se mais, että kun se floppi menee sökönä, niin se kynnys lähtee bluffaamaan turnilla on vähän pienempi, koska ei voi olla 2 piipulista enää. Ykköspäivässä meillä on Akro vastaus, joka ei kuitenkaan kertaakaan 3 petannut. Otetaan ässillä maksuja. Pidetään hetken aikaa piilossa. Floppi on ihan mukava. Kaveri varmaan lyö konttarin aina. Mut ei lyö, niin ei muuta kuin lyödä itse. Kuitenkin meillä on tosi usein tos hyvä käsi. Ja kun me ei olla pre-flopin aggressori, niin me saadaan sen verran kyllä respektiä, että kaverit ei ihan helpoa lähde mitään check-reissua tekemään konttarin sijasta. Taas otetaan kiinni tommonen harava. Katsotaan mitä floppi tuo tullessaan. Floppi tuo kärkiparin ja ison värin vedon. Yläpäivässä se on, että suomalainen maksaa. Muuten mä oon sitä sarkomahan vetsin ottanut kiinni.
Mutta täällä on niin usein joku pikku väri tai vastaava. Nelospöydässä naulat yli pari. Vähän semmonen, että jos ei ole muita riidiä, niin tohon mennään poikki. Rattaita vastaan flipataan, settiä vastaan ollaan perässä ja kaiken maailman vetoja vastaan ollaan aika hyvissä. Näissä ykköspöydässä on floppiprosentit tippunut kummasti, vaikka tää kuitenkin on iso VPIP-kavereita, niin kahtelaan. Kattellaan, mitä täällä tapahtuu. Nelospöydässä, jos kukaan ei korota, niin nämä on semmoisia spotteja, missä monelle tulee vähän niin kuin semmoinen kiusaus lähtee 50 senttiä mukaan, mutta esimerkiksi tämmöinen käsi rouva 566, niin se mihin me tullaan floppaamaan, niin on pohjasetti, heikkoa värinvetoa, heikkoa suoranvetoa. Käytännössä hirveän vaikea flopata mitään, millä flopilla ollaan sitten ihan innoissaan. Ja taas tilanne, missä ongelma ei niinkään ole preflopin maksun suuruus, vaan se, että jos me osutaan, niin sitten me ollaan ongelmissa. Meillä olisi S-blokkerit taas. Kaveri sököttelee. Tulee niin nopea sökötys, että haiskahtaa siltä, että siellä on jotkut rattaat. Niin olisiko riverissä pienen valuenpetsin paikka? Jos siellä on joku fopattu setti, niin varmasti saadaan tai rattaan, niin saadaan se puolitoista taalaa. Ja ilmeisesti siellä joku käsi oli, kun se ton verran mietti. Toisaalta siinä on vähän, jos se on hyvä vihu, niin se tietää, että kun mä sökötän ton flopin perässä, niin mulla on jotain. Koska jos mulla olisi täyttää ilmaa, niin mä varmasti olisin sen konttaroinut siihen. Kolmas pöydässä päästään arpajaisiin. Floppi menee täysin ohi, jolloin tavallaan se helpottaa vähän meidän päätöstä. Meidän ei tarvitse miettiä, että me lähdettäisiin muuvailemaan. Meillä ei ole edelläkään edes mitään takavevetoja, mutta niin usein se vihu vaan sieltä kääntää ne ässät, ei se sitä irti välttämättä pääse, niin luovutetaan vaan. Ykköspöydässä päästään värivetoon vastaan ja onnistutaan väistää kaikki autit. Mielenkiintoinen spotti täällä. Nelospöydässä neljä taalaa, meillä on neljä auttia. 6-30 pottiin. Ei vaan riitä otsit, joten vaikka me tiedetään, että viho on nelonen tai S kädessä, niin joudutaan kippaamaan. Ei tarvita hirveä solidikättä, mutta siellä potissa on muitakin. Niin kuitenkin postflopissa jonkun verran aggressioa, niin sivuhuomautuksena täällä toisessa pöydässä päästään ässillä painaa iso neljä betti. Tämmöiseen floppiin me mennään poikki. Valitettavasti, jos siellä pihu on se rouva, niin se menee varianssin piikkiin. Et monesti marginaaliset kädet on helppo pelata niin kauan, kun me osutaan ybernutseihin tai ilmaa, mutta marginaaliset kädet ybernutsit, niin joko se on semmoinen floppi, mihin ei saada actionia, tai sitten se käsi on tosi haavoittuva, että kun rahat menee, niin se on käytännön flippi. Tai sit,
jos meillä on ilmaa, niin se on helppo kipata. Ongelma on silloin, kun me osutaan ja raha rupeaa menee sisään. Akonbreakers donkkaa potin. Tää on vähän, että siellä on rangessa ässät, siellä on rangessa kasisetit, siellä on rangessa värivetoja. Siellä on enemmän heikompia käsiä kuin parempia käsiä. Niin nyt meidän pitää tehdä päätös, että mennäänkö me tähän poikki. Onko sen verran syvä stack, että otetaan maksu ja katsotaan, mitä tapahtuu. River on pakan ehdottomasti paskin kortti. Mut onneksi kaveri ei sitä lyö. Siellä on pelkkä ässä. Eipä me siitä kyllä actionia olisi saatukaan. Aika heikoiset kaveri kuitenkin lyö vaan kolmasosan ajasta konttaria, sit se päättää tommoseen floppiin lyödä tommoseen kädellä, mikä on aika surkea veto. Ykköspöydässä joudutaan ottaa kiinni, koska saadaan niin mahdottoman hyvät otsit. Ja sitten ei enää tehdäkään kädessä mitään. Epäisin, että on naulat vastaan rattaat tai setti. Millä ihmeellä tää pukkasee sisään? Jätkä 5-3. Tää on taas se, miksi se tuolla Open Enderillä lyö ton? No tietysti jos haluaa arpoon, niin pelaako yhtä pöytää? On semmonen kahta pöytää, on semmonen sisäänostosumma, että tuntuu, että kaveri on viimeiset pennit siinä. Kakkospöydässä 3 virtaa tupasuittiaiset ehdottomasti koko potin, koska täällä on tää yksi häröpallo mukana, niin niin paljon rahaa hyvällä kanella sisään kuin mahdollista. Ja sit flopilla katsotaan mennäänkö poikki. Maksikarmee floppi, jos nyt näin voi sanoa. Jos meillä olisi jotain apuvetoa, niin voitais mennä poikki, mut kun kaveri lyö potin 3 vastaan, niin tosi usein siellä on jotain rattaita, tai vaikka siellä olisi joku paripus värinveto, niin siellä on hirveän hyvä ekuity meitä vastaan, niin pannaan pakkaamaan. Ja tässä on tämä omahan hienous, että meillä on pre-flopin monsterit, ja saadaan iso potti, ja sitten flopilla, kun missataan se täysin, niin sitten check-foldataan vaan. Tuplaparia heitä 3 bettaamaan. Käsi on helpompi pelata niin. Myös jos osutaan settiin, niin saadaan yleensä aika hyvät valuet ja moniin flomppeihin voidaan esittää ässää. Niilohast miettii. Miettii miettimistään. Nyt vähän pitää silmällä, että laitetaan kaverin nimi muistia, jos se rupeaa miettimään meitä vastaan aina, niin sittenhän me tiedetään, että se huijaa. Ja kaveri maksaa flopin, siinä on aina jotain kiinni ja sitä jotain se ei tule kippaan. Jos turni olisi parittanut, niin on taas voitu esittää S ja saada se KX pakka. Ei, meillä on setti, sori. Näin sitä missataan. No, tehdään se näin päin ja pannaan check-reissua sit sisään. Toivotaan, että kaveri saa kurkorouvan kiinni ja lyödään potin value. On taas varmaan saatu 25 taalaa lisää siltä, mutta siellä on se kurkorouva. Tässä mä riidit. Pahoitteluni sijoittajille. Menetettiin 25 taalaa sillä, että mä en osaa lukea käsiä. Puardi osaa lukea, mutta näköjään omat kädet tuottaa välillä vähän vaikeutta. En huomannut, että oli flopattu setti.
kuitenkin 50 bb virhe, eli vaikka ajattelen, no sattuuhan sitä, niin 50 bb virhe, jos meidän keskimäärin virrati on 5 bb per 100 kättä, niin me joudutaan 1000 kättä pelaamaan, että me paikataan toi virhe. Ei tosiaankaan ole mitään, sattuuhan näitä. On tässä saatu 100 pinnan ekuitilla sisään 50 bb enemmän. Ja nyt kyllä pitää virtuaalisesti ruoskia meikäläistä. Tää suomalainen kässi hävisi näköjään kaikki stäkkinsä, kun meuhkaa siihen malliin ja ei taida tilaa enempää rahaa. Se edellisen kerran meni poikki, niin latasi 38.44, eli viittaa vähän siihen, että siinä on kaikki, mitä on pöydässä. Niin näköjään meni poikki ja nyt tää chatissa avautuu kovasti. Tää on näköjään suomalaisten pöytä, 4 suomalaista. Nyt jos tää jostain syystä hetken päästä lataa tähän täyden 50, niin tilannehan on se, että se on deponnut sit lisää. Ja olettaisin, että on aika arpa tuulella siinä vaiheessa. Ykköspöydässä osutaan aika messevästi. Kumpikaan ei reissaile, niin lyödään sit isosti valuella. Ei lähdetä indusoimaan, meillä on kuitenkin aika kova käsi, kärki rattaa, nuttivärin veto. Mut ei jakso niin. Tää harmittaa. Otetaan tästä sivulle pikku arpajaiset, päästään ässillä sorttia vastaan sisään. Tää harmittaa, kun katsoo, että pöydässä jengi pistää rahaa, ties millä hempulalla. No ei ihan voitettu. AKJ2 vastaan meni. Jengi pistää ties millä hempulalla rahaa sisään, ja sit kun me osutaan utseihin, niin kaikki tippaa. S4-pöydässä Kutman, niin otetaan kiinni noilla hempsuloilla. Taas hävittiin stäkki. Kaveri veti flopilla lähes kuollutta, mutta veti takaoven suoran. Neljäs kerta, kun hävitään isopinon takaoven verolle. Ja taas jäädään ilman actionia. AK Breakers on huomattavasti rauhallisempi nytte. Availlaan nyt sitten, kun kerran ei muuten saada actionia. Onpa erikoinen tää ykköspöytä. Jos tää nyt jatkuu samaan malliin, niin pannaan se kohta kiinni. Eihän täällä kukaan jaksa noita blindeja poimia. Mini 3-betti. Kolmas 3-betti. Kaveri on 1/50 kolme petannut. Haiskahtaa ässiltä, mutta olisiko se niin tyhmä, että se kolme pettaisi ässät. Jotenkin on semmonen kutina, että ei oo. Ja tää tulee shortit pukkasu. Tää nyt on usein joku värinveto. Ja instakippi. Hirveen vaikea. Vaikka tää olisi pelkkää ylikortteja, niin mun mielestä se voisi ottaa ton pukkasun tosta kiinni.
Lähdetään kymppiparilla metsästämään. Ei ihan osuta. Taas ääni kuuluu, mutta kuva ei näy. Onko poikki just tullut vai onko ongelmat ollut pidempää? Alussa oli ongelmia, jollainen porukka siitä pääsi sitten yli ja ympäri. Nelospöydässä kukaan ei lyö, niin mä lähden lyömään floppia. Muarchilla on tosi usein, joko sillä on setti tai värinveto, kohta me se tiedetään. Millä se siellä pelaaja check foldaa ton flopin, aika erikoinen ratkaisu. Ykköspöydässä lähdetään pikkusen lyömään jotain suoravetoja, värinvetoja vastaan. Kuitenkin jos joku reissaa, niin aika suosioon voidaan kipata. Et toki jos viut maksaa, niin se on tosi usein jotain ylipareja. Mutta uskon se, että yliparit tsekkaa perässä ja siellä on tripsit. Pelaspa kaveri erikoisesti tripsinsä. Että ei lähtenyt flopilla sitten valmelemaan. Ykköspöydässä kaverista ei ole hirveästi tietoa sortihkoon, mutta se reissaan tuon flopin, niin ei me hirveän hyvin olla, vaikka se olisi semibluffi. Täällä ykköspöydässä, jos redskin lyö konttari, niin reissataan. Kuitenkin ylipari värinveto. Ja tämän reissun jälkeen niin ollaan aika kommitoitu, että jos se tulee yli, niin rattaita vastaan me flipataan. Ja taas siellä on se värinveto tai siellä on ylipari. Jos se on se ylipari, niin sitten me vedetään 20 pinnasta vähän päälle. Mutta tosi usein kun se maksaa vaan, niin siellä on joku 80 tai värinveto. Ja turis, kun molemmat menee, niin tuossa on pakko lyödä ja lyödä isosti, että saadaan ne vedot vaan pakkaa sieltä. Jos meillä olisi nuttivärinveto, niin mun mielestä sit voisi olla vähän pienemmin ja pitää ne värinvedot mukana, mutta kun meillä ei ole, ja me itse blokataan vielä kolmosnuttiväriä, niin jos me saadaan sieltä kaveria pakkaa, niin mukana, koska jos se väri täyttyy riverillä ja kaveri donkkaa, niin on kyllä nihkeä spotti. Nelospöydässä saadaan käsi. Lähdetään avaamaan, fopataan ylipari, kärkipari, niin eipä. Aika peruspotteja tuodaan valueta niin kauan kuin voidaan, meillä on blokkerit suoraan, niin mun mielestä voidaan lyödä tää turni. Jos kaveri tulee yli, niin sitten lasketaan otse ja se ei ole täyttä pottia. Meillä on 9 herttaa ja 10 splittiin. Jos mä kaipin antaa jotain värivedon, meidän pitäisi 50 potti voittaa. Aika siinä ja siinä. Otetaan maksu. Vedetään nutsit ja nyt meidän pitäisi joku pikkusen saada valuentaa. Niin lyödään tuommoinen 19 puolta alla ja toivotaan, että se koppaa suoralla. Ja kaveri foldaa. Foldaa aika nopeasti. Vähän tulee semmoinen epäilys, että onkohan siellä sitä suoraa. Että jos se olisi suora, se olisi miettinyt pidempään. Kaveri saattoi koijata meitä. Et kuitenkin siinä, jotta se saa suoraan, se pitäisi olla kurko 10 flopilla. Meillä on kurkot. En kyllä tiedä, mikä siellä oli kätenä, mutta oli siellä mentä vaan, niin
periaatteessa hyvin pelattu, koska jos me oltaisiin missattu turni, River, niin se olisi vienyt potin meiltä. Tosin se saattoi olla S-setti, flopattu setti, millä se hidasteli. Onko semmoiset statsit, että tuskin se ihan hölmö on, mutta ensin pelata 25 zoomissa. Moni vihu tommosissa tilanteissa floppaa setin, milloin niillä on nutsit, ne vaan maksaa, ja sitten turnissa, kun joku veto tulee perään, niin sitten ne rupeaa reissaamaan ja pistää merkit sisään. Et siinä on moni kaveri ymmärtänyt se konsepti väärin, että flopilla vaan maksetaan, jotta turnissa päästään reissaamaan tai tavallisesti reissaamaan sisään. Ideahan siinä on lähinnä se, että annetaan vihun ensin kommitoituja ja lyödään sitten merkit sisään turvalliseen turniin, mutta moni on ymmärtänyt sen vissiin vähän väärin. Sen verran, että jos tässä edellisessä kädessä turni olisi ollut joku muu kymppi kuin Hertta, niin me saadaan suora, niin sit mun laini olisi ollut ehdottomasti check call tai check race. Koska kun kaveri on reissannut turni, niin jos River käytännössä ei täytä väriä, niin se tulee lyömään ton Riverin aina. Se pistää mut värin vedolle. Ja ykköspöydässä annetaan AK-breakerin jatkaa painamista. Ja lyö potiin. Ja mun mielestä ei voi reissata, jos myös nuttiväri olisi helppo reissata mun nyt. Katsotaan, että onko siellä se rouva tai jätkäväri vai onko siellä S-väri. Siellä on suora. Jaha. Alright. No. Saatiinpa siitä 700 alaa valueita, jos me oltaisiin reissattu turni, se olisi varmaan kipannu. Onpa erikoinen kaveri. Laitetaan notesi siitäkin, niin tiedetään tulevaisuuden väreillä. Riverissä potin suoralla, kun katos, nutsit nelospöydässä, kun väri täyttyy, turni ja hero maksaa positiosta. Nelospäinen on herkkutilanne, floppi menee sökönä, niin tää on semmonen spotti, missä me täpättäis tosi usein toi turni. Ja kun floppi menee sökönä, niin vihut saattaa levelöidä, nyt se bluffaa, kun kaikki sökötti. Ja ne ottaa maksuja suornilla, yli pareilla moni ottaa maksun tässä rattailla. Ne ei vaan usko, että meillä olisi se väri, koska tää on niin hyvä bluffipaikka meille. Mut valitettavasti ei, jos jollain on väri, niin me saadaan kaksi katua maksimaluenta tossa kyllä aina. Kolmas pöytä kuihtui. Se on ollut pitkään vähän kuivempi. Vaihdetaan se tähän toiseen. Kaverin eka kolme petti otetaan kiinni. Osutaan kärkirattaisiin, mennään sisään ja katsotaan, että riittääkö meidän käsi. Kakkonen on hyvä kortti. Jos se on S, niin en tiedä päästäänkö irti. Painetaan täyttä pottia vaan ja kaveri kippaa. Et jos kaveri on vaikka S, niin meidän käsi on kuitenkin kohtuu haavoittuvainen. Se voi olla S jätkä jotain. Se voi olla värinveto. Mun mielestä kannattaa lyödä se turni isosti. Et huono vaihtoehto, jos ei tule liian pienesti ja pidetään kaveri mukana ja huomataan, että se on ollut tosi paljon ekuityä meitä vastaan. Se voi olla vaikka S-t värin vedolla. En tiedä, kaveri on niin rekusan oloinen, että siellä voi ihan hyvin olla jotain räppejä sun muitakin. Niin me tehdään oma pelin helposti, kun lyödään kommitoiva betsi turnissa, niin sen jälkeen vihu saa päättää, että meillä onko se käytännössä tekeistä vai ei. Täällä AK Breakers voitti ison potin. Mitä tapahtuu? Turnissa settiä värinveto.
Kaipa se ihan ok. Setti ja väriveto, niin siinä on joku 40 pinnaa vähän päälle. Mä epäilen, että suoralla mä löysin sen turnin ja riverin sököttäisin, koska viholla on myös rangessa joitain... No ei siellä kyllä pikkuvereekään oo. Niin kauan kun se turni ei parita, niin voi olla, että valuttaisin riverin pienesti, jos on nutti suora. Koska kun floppi menee täältä preflopin avaajalta sökönä, niin ei sillä väriä koskaan ole. Jos te floppaatte värin, niin kyllä te aina lyötte konttarin. Reiski, niin mä maksan ihan siitä syystä, että kun mä tiedän, että se maksaa yliparulla 3 katua, vaikka me reissataan floppi, niin jos me osutaan johonkin rattaisiin tai parempaan, niin me saadaan siitä kyllä todella hyvät valuet todella usein. Nyt kun se miettii, niin olisiko siellä taas ylipari. Et yleensä se, kun ruvetaan väripöytään valuttamaan settejä, rattaita ja suoria, niin ollaan aika ohuen valuen äärellä, mutta on paljon spotteja. Omahan on siinä mielessä muuttunut, nykyään yksiväriseen floppiin, kun lyödään, niin siinä missä ennen kaikki uskoo aina, että sulla on jotain kovaa, niin nykyään kukaan ei usko mitään. Mä oon nähnyt niin erikoisia maksuja floppilla, että jengi maksaa tosi usein floppeja ajattelematta sitä, että onko käsi niin vahva, että voi maksaa turnia riverinkin. Aakonbreakersiin vastaan otetaan maksu, jos se sököttää, niin lyödään itse. River valutetaan. Tässä vaiheessa pitää mainostaa Omaha Nisteille. Ensi viikolla on riemun päivät. Normaali perjantai Omahan lisäksi meillä on keskiviikkona erikoisilta. Käydään erään foorumin jäsenen tekisikö nää mieli 3 petata? Kompletaan ihan sillä, että jos tää shortti lähtee arpomaan, niin me saadaan koko pino tätä bubbaa vastaan sisään. No tääkin floppi käy, toki me tähän mennään. Mut me lyödään 7 taalaan, jolloin buttonin on hirmu vaikea pelata. Koska jos Kutmanin sovee, me päästään soveemaan siihen päälle. Niin, ensi keskiviikkona... Kato, setti vastaa, väri vastaa, vaikka mitä. Niin ensi keskiviikkona käydään erään jäsenen omahakäsiä läpi. Eli en pelaa itse, vaan vedetään, en tiedä kauan menee, 1,5 tuntia, 2 tuntia. 9 aloitetaan... Vähän niin kuin semmoinen sessioanalyysi. Poimitaan jännäkkäret ja käydään käsittääkseni, olisiko ollut PLO 10 vai PLO 5 tasolta. Playeriman pelailu. Herra tulee itse, ei pääse ääneen, mutta tulee chattiin kommentoimaan. Aakobrekkers, no on meillä täällä yliparia ja nuttikutaria takaven värinvetoon, niin ei muuta kuin maksua. Herttäessä blokkeri, häröpallo suomalainen, lyö potin tähän. Ja niin tekisi mieli vähän reissata. Pakko koittaa. Me tiedetään, että se on nutse eri asia, meneekö sit pakkaa, mutta
Me ollaan aiemmin nähty, että se väri täyttyy, niin jätkä lyö suorilla ja ties millä hempulla pottia, niin tehdään pikkureissu ja instafold. Eli tehdään siitäkin notesia vaan. Niin ensi keskiviikkona tosiaan katsotaan vähän omahakaisia läpi mikrotasoilta. Väittäisin, että todella hyvä valmennus, vaikka pelaisi itse vähän isompaa omahaa, koska siellä tulee paljon semmoisia spotteja, mihin esim. Mä en varmaan hirveän usein itse joudu, jolloin saadaan hyvin erilaisia näkökulmia, erilaisia spotteja, miten niissä lähdetään sitä ongelmaa ratkaisemaan. Et sama, itse olin aikoinaan Zanfessin analyysissä, pelasin Teksua, niin Zanfess hiero päättää, että miten mä oon niin ihmeellisiin spotteihin joutunut, että eihän on varmaan eläessä ollut tommosissa spoteissa. Ja se on hirmu antoisaa. Uskoisin, että saadaan mielenkiintoisia käsiä sinne. Ja PLO 5. Zoomia. Kuiva S-kurkorouva kymppipakkaan. Jos olisi S-suittia, niin maksu olisi kivempi, mutta Rainbowna usein fuopataan jotain kärkiparia tai rattaita kutarin kanssa, niin ne on vähän inhottavia, pelataan ilman positioa, kohtuu aggressiivinen suomalainen ja konttaria aina melkein. Niin vähän tommonen, että pannaan briefopis pakkaa, ettei postopissa jouduta ongelmallisiin tilanteisiin. Nelospäiväs kurkot. En tiedä, kippaako väriä. Jos on joku pikkuväri, niin voi olla, koska kun mä tuohon reissaan, niin eihän mulla itsellä ole mitään muuta kuin se on se reissu sen silmissä käytännössä aina value. Mä oon tosi solidin oloinen. Koppek lyö potin. Donkkaa. Tehdään pikkureissu. Ongelma voi olla, oho, olipa erikoinen foldas, koska se saa värivenolla jo melkein otsit ottaa maksun. Olisiko halun blokkeri dunkkaus vai mitä, mutta hyvin erikois tommoset multivei potissa tommoseen S-korkeeseen värivetofloppiin joku dunkkaa ja foldaa, eli käytännössä tekee ilmalla sen dunkki. Onhan tää tietysti dunkkiprosentti, no 2/4. Onko täällä isompi otan tai 1/3, se on jo 3/7. Tietysti jos kaveri 7 mahdollisuudesta 3 kertaa on donkannut, niin onhan se jo kohtuu akro. Kakkospöydässä mietitään, miten saadaan maksimivaloet. Tää on vähän tämmönen, että kyllä mä tähän löysin lähes koko rangeni, niin pakko mun on nyt lyödä, kun mulla on nutsitkin. Koska jos mä sökötän, niin ainoa miltä mä saan riverissä maksun, että kaveri osuu johonkin väriin, saadaan pikku maksu. Yhtä hyvin me saadaan sit värivelta turnissa se maksu. Koska toi parittava turni on hirveän hyvä kortti meidän barreloida. Mut no on vähän semmosia, että tiedetään, että jos me lyödään, niin usein vihu menee pakkaa. Mutta jos ei meillä on riidejä, että me voidaan indusoida jotain, tai kaveri on tosi tiukka, niin mun mielestä on parempi pelata silloin buffit ja nutsit vaan samalla tavalla, kunnes on hyvä syy poiketa siitä. Otetaan kolmospöydässä maksu. Vähän härpäkä käsi, mutta onhan siinä potentiaalia nutseihin. Esim. Tämmönen 3 paria on aika hyvä, ja
Mä lähden, se on impattu potti, niin mä lähden donkkaamaan, saadaan kaikki tää SRS käsiltä taatusti valuen. Touch the cat. Tehdään pieni kolme betti ihan sitä varten, että annetaan jollekin mahdollisuus tehdä löysä neljä betti. Ongelma siinä, että kun se maksaa meidän kolme betin, niin tämmöiseen floppiin, niin kaveri ei ole check-reissannut kertaakaan, joten ja mä lyön puolipottia. Teen oman elämäni vähän helpommaksi, esimerkiksi kakkoseen voidaan jatkaa painamista. Ja saadaan tosi usein ne vedot pakkaa. Mutta se, jos mä sökötän flopin, niin kaveri tulee lyömään varmaan aina turnin. Ja kun turni ei juuri koskaan paranna mun kättä, niin ollaan turnilla tosi isoissa ongelmissa. Mieluummin pistän itse rahaa flopilta, jolloin usein halutessa päästään turnit tsekkaamaan perässä ja nähdään ilmanen riveri. Täällä ollaan ykkös- ja kakkospöydässäkin jo parisataa pb syvänä, joten katsotaan saadaanko loppuun vielä jättipotti suuntaan tai toiseen. Kukaan ei ole pyytänyt mitään keskustelun aiheita edes tälle viikolle. Tämä nelospöytä on mennyt aika huonoksi. Mä pistän itteni tätä pari pöytää jonoa, jos avautuisi. Täällä on paistit vaihtunut aika tiukkoihin kavereihin. Ainoa hyvä kaveri on tämä 40 bb-sortti. Niin siitä ei ole paljon iloa. SSSX on tavallaan surkea käsi. Se on aika sama kuin kuivat S-t. Jos emme osuta siihen S-setti, niin emme osuta sitten muuhun kuin yli pariin. Se, miksi mä teen sen, että jos täältä joku kaveri lähtee esim. Kurkoilla, katsoo, että pieni kolme petti, mä oon tässä rippuudessa kolme petannut jonkun verran, jos niillä on enemmän tietoa, niin sieltä saattaa tulla neljä bettiä jotain jononta sun muilta, niin jos me saadaan pre-flopissa rahat sisään, niin kolme S on lähes yhtä hyvä kuin kaksi S. Et siinä ei ihan hirveitä eroja niissä ekuituissa ole. Et pelkkä maksu on mun mielestä se huonoin vaihtoehto. Et joko kipataan suoraan tai sitten lähdetään indusoimaan ja silloin mun mielestä pitää katsoa vähän, että millaisia pelaajia täällä on. AK-breakers saattaa neljäpettaa, tosinaan muut ei hirveästi neljäpettaa, joten oishan sen voinut kipatakin. Tosin moniin floppeihin me saadaan se potti poimittua ihan näihin kuivii pari floppeja sun muihin. Täällä me tätä reku vastaan osutaan. Sen verran hyvin turnissa, että rattailla lyödään kyllä valuetta kaiken maailman SS-käsiin. Et toki jos se tulee kylkeen, niin sit mun mielestä aika helppo kippi. Ykköspöydässä päästään arpajaisiin mukaan. Aika hyvä. Ainoa mitä me hävitään on S-rouvan. Jos vihu veti väriä, niin varmaan maksaa valuet vielä. Ja saatiin sieltä chip chip. Ja täältä tuli, oliko kolme petti vai neljä petti? Pitää kurkata.
Potin kolme petti vaan, joo. Sit ei mitään erikoista. Joo, apukortti täytyy olla suitissa, että saadaan värinveto, koska Omahassa ei voi väriä saada yhdellä ristillä, tai yhdellä värillä, tai yhdellä kortilla. Et jos on 3S kuiva apukortti Rainbow, niin se rupeaa olemaan jo sen verran huono käsi, että kyllä siellä nyt pre-flopissa voi yhtä vastaan sisään mennä, ei se virhe ole, mutta siinä vaiheessa rupeaa jo käden arvo huomattavasti heikkenemään. Ykköspöydässä saadaan ässät, mutta on sen verran tiukka kaveri, että en usko, että se tuohon ilmalla lähtee buffaamaan ja meidän käsi ei hirveästi parane. Niin, tää on taas näitä, että pieni potti, pannaan vaan suosiolan pakkaan. Ja täällä me saadaan vedon tynkää. Aika hyvä reissata, että jos se kaveri on sitä ysiä kädessä, niin se ei voi tosi hirveästi tulla itenä kylkeen. Se voi ottaa maksun jollain hempuloilla, niin kuin se tekeekin. Ja kyllä mä lähden sitä painamaan tuossa pakkaan. Sen tuntunen kaveri, että se sen ylipari tulee varmaan kippaamaan. Ja jos siellä on ylipari maksaa, niin meillä on kuitenkin väriautit, suoraautit, kasit. 4S on siitä hyvä, että on aina nuttiväriblokkeri. Sitten pitää pelata semmosia tasoja, missä kunnioitetaan S-blokkeripeliä. En ole kyllä varma, onko semmoista tasoa olempana, koska alempana pienillä tasoilla ei osata foldata, ja ylempänä ei koskaan uskota, vaan tiedetään, että jos kaveri esittää nuttiväri, niin se on 50-50, onko siellä S-blokkeri vai se nuttiväri. Joo, jengi maksaa ihan vaan siitä syystä. Itsekin sitä S-blokkeripeliä tulee aina silloin tällä yritettyä ja en tiedä voiko niitä filtteriä mistä, mutta on semmoinen kutina, että pahasti ollaan miinuksella. Kun se kerran onnistuu, niin seuraavat kolme kertaa se ei onnistu. Ja sitten kun se vihu maksaa tosiaan kolme katua, floppi reissataan turnia riveen lyödään ja kaveri maksaa rattailla loppuun asti tai suoralla, niin kyllä siitä tulee semmoinen tunne, miksei mulle koskaan käy siellä nuttivärillä näin. Katsotaan, saadaanko täältä potteja vielä. Kaikki pöydät vaan valuu ja valuu huonommaksi. Otetaan taas tuolta yksi pöytä, toinen pöytä. Ja vaihdetaan betulia pois ja oho. Eipä tää ykköspöytäkään kyllä enää ole hyvä. Ei joku huonoja pöytiä annettu meille. Kakkosessa menee niin täysin ohi floppi, että eiköhän me luovuteta toi ihan suosiolla. Päästään suoraan toimintaan. Nelospöydässä limpattiin. Käsi osutaan väriveto openenderiin.
lyödään, kaveri maksaa, turni parittaa, hyvä kortti parreloida. Ei muuta kuin merkkiä sisään. Jos tää striimi pätkii, niin sanokaa ihmeessä. En mä tiedä mitä siellä voi tehdä, mutta on se mukava tietää. Omasta aina löytyy pelaajia, jotka ei sääntöjä osaa. Patch tekee, että mä lähden 3 bettaa ja eristän sitä, eli 9876 toimii huppipotissa paljon paremmin kuin 4V-potissa. Niin. Meidän on helpompi pelata käsi vaan, kun me saadaan porukkaa poistosta. Mut sieltä tulee maksuja. Sitten sen jälkeen toivotaan, että osutaan. Tää Akonbreakers, vaikka se on hölmöily tehnyt hyvin erikoisia laineja, niin se on flopilla donkannut vaan 6% käsistä. 2x36. Tosin se ei ole 3-petatuispoteissa, jolloin 3-petatuispotissa kun se donkkaa, niin mä uskon, että se on vielä vahvempi ranne. Niin ainoastaan, millä mä tässä maksasin, olisi kädet, millä on ekuityä jätkäsettiin vastaan. Pöydässä, mikä ei näy täällä, niin saadaan pieni. Jos kaveri maksaa, no ei maksa, niin voitettiin pari taalaa riveröidillä takaoven suoralla. Et toki itsekin saadaan niitä takaoven nutseja, mutta harmi, että voitettiin vaan hävyttömän pieni potti. Super Teksu, 3 korttia ja ilmeisesti Teksu säännötteli, niin saa käyttää tai olla käyttämättä niitä hollikortteja sen verran kuin huvittaa. Miten voi saada 2 eri väriä? I don't get it. Siis eri vastustajilla voi olla eri värejä. Sen mä ymmärrän, mutta sama pelaaja ei voi saada. Minä olen täällä kakkosvuodessa ässät ja mä en ole edes huomannut. Mitäköhän se on tapahtunut? Seitsemän taalaa ässillä sisään. Shortti. Kaboom. No, jos kaikki maksaa, niin me saadaan käytännössä SPR1 floppi. Uskon sen, että pitkän syöksys tehdään rahaa. Saksalainen pipo ja ainoastaan tää maksaa. Meillä on värivetoja missään nimessä voi kipata, jos se on rouva, niin sitten meidän on pakko vetää vaan ohi.
Mutta esimerkiksi kaveri on kurkot väriverolla ja se puskee ne tuohon floppiin tai jotain muuta. Kuitenkin, kun me itse lyödään, niin jos kaveri puskee, niin ei me tarvita kuin se 30% ekuitu, jos sitäkään. Niin vaikka se on rouva XXS, niin melkein sitäkin vastaan saadaan jo se. En tiedä muista, mutta täällä päässä rupeaa kello olemaan jo pikkasen yli 10:30. Tehdään niin, että töräytetään pöydät seis ja katsotaan se ainoa merkattu käsi. Mä uskon se, että Agnesta vastaa, niin meidän on pakko betfoldata tää floppi. Kuitenkin se on reku ja se on täällä pöydissä aina. Niin lyödään ja katsotaan, että kaveri sököttää, onpa erikoista. Veikkaan se tosi usein. Pieni väri, ylipari. Ysipari. Mä vaivun epätoivoa näiden vihujen kanssa. Niin kuin come on. Mitä vetääkö se, maksaako se 4 outtia sen vedolla? Mä en ymmärrä, miksi se riveriä käännä bluffiksi. Mä ymmärtäisin maksun, jos hyvin turneihin se check reissaisi tai mun mielestä se riverin olisi pitänyt betsata varmasti saa muuta pakkaa varmaan koko rangin, kun mä sökötän turnin perässä. Mut se, että se maksaa 4 outtisella eikä käännä kättä edes bluffiksi, joku on mahdollisuus, niin toi on aivan pommimaksu. Et kaveri on reku. Kippaa 8% konttareihin käytännössä. Joko sen pitäisi pystyä kääntämään käsiä paljon bluffiksi, tai sitten se tulee häviämään hirveästi rahaa. Et joko se joutuu kippaa turinsa paljon, tai sitten se maksaa itsepintaisesti loppuun asti hempuloilla. Turnauksia on pelannut. Ongelma on siinä, että ei voi lähteä pelaamaan yhtä ompputurnausta. Ja sit sitä grindata 6 tuntia. Vaan sit pitäis järjestää semmonen paketti eri verkkojen ompputurnauksia. Tai sit jos on niin hyvä, että pystyy pelaamaan teksuja omppuun sekaisin, niin ottaa teksuturnausten sekaan omahan turnauksiin. Mutta mä en turnauksia muuten pelaa, niin ompputurnaukset jää vähän vähemmälle. Et on toki kovin perehtynyt niihin jonkun verran. Ne on vähän semmoinen tutkimaton maailma, että oikein missään ei kerrota takuu varmasti, miten niissä pärjätään. Mutta omaan turnauksista kiinnostuneille sen verran tiedoksi, että ensi vuoden alkupuolella järjestetään toinen tämmöinen erikois Omaha-ilta, missä käydään Korpisoturin jättipytty turnaus läpi. Ja kaveri rahasti useita tuhansia Omaha-pytyllä, niin katsotaan kädet läpi, että mitä siinä turnauksessa tapahtuu, että vedettiinkö ohi ja miten paljon vedettiin vai pelattiinko äärettömän hyvin. En ole niitä käsiä itse nähnyt, niin en osaa sanoa, mutta mielenkiintoista käydä, mitä siellä on tapahtunut. Omahan turnaukset on siitä jäänyt, kun stackit menee pienemmäksi, niin kun ei voi prefopissa puskea, niin sitten siellä käytännössä niitä pieniä stackeja ruvetaan pistää arpalippuja sisään ja katsotaan, että kuka voittaa. Voisin olettaa, että omahan turnausten varianssi on tepsuturnauksia isompi. Et siinä missä tepsuturnauksessa pitää ottaa muutama flippi, että pääsee finaalipöytään, niin ompputurnauksessa, jos ei onnistu chip-in-pottia flippaamaan kotiin, niin siinä vaiheessa blindit nousee, niin sitä arvontaa joutuu harrastamaan. Nyt mä opettelen taas käyttämään poker trackeria. 2500 bb:tä oltiin kuopassa.
43 taalaa jäätiin voitolle, mikä on tietysti aina mukavampi kuin tappiolla, ja runnattiin vähän yli EV:n. Nyt kun mä en osaa BB:tä laskea, niin 120 on kuitenkin Montussa, joka on kolmasosa pelikassasta. Kerrankin näin päin, että iso kuoppa ja sitten sieltä on tasaisesti noustu, ja en tiedä, osattiinko lopettaa huipulla vai olisiko jatkunut hamaan koilliseen asti, mutta hyvä näin päin.